Joo, tehdään tänään taas tämmöistä iPhone vastaan iPad bamboozer-testiä ja testataan muutamaa eri aspektia. Ihan alkuun haluan tarkistaa, että me mennään nyt 3G:llä, niin mikä on tämän iPhone 5 3G-nopeus. Tässä nyt Soneran liittymä ja monet raportoivat aika hyviä 3G-nopeuksia, jopa 10-kertaisia nopeuksia iPhone 4S nähden, mutta tässä nämä ei ollut kovin kummoseksi. Pitää varmaan kokeilla jollain toisella liittymällä. Mutta katsotaan, minkälaisia lukemia se tänään tulee. Eli siellä on ensin pingitesti, 230 millisekuntia. Sitten download-kaista, jolla ei ole nyt tässä striimauksessa niin suurta merkitystä. Se on 2.7 ja sitten upload, joka nyt sitten vähän merkkaa sitä, miten hyvin tämä striimaus tästä voi onnistua. Vain 0.26 megaa, eli aika onneton. Monesti niin läppärillä striimatessa niin semmoinen 500 tai puoli megaa on ollut minimi, millä mä oon yrittänyt semmoista hyvää laatua tehdä. Mutta katsotaan, miten tämä menee. Eli meillä on tänään tämmöinen testisetappi, että ajetaan tässä Bamboozerin tuoreinta versiota maksimilaadulla sekä kuvan että äänen suhteen. Ja meillä on sitten tuossa tietokoneen näytöllä tämmöinen softa, joka muuttaa näyttöä 25 kertaa sekunnissa. Ja sitten meillä on täällä ylhäällä Live Bamboozeri ihan ADSL:ssä kiinni, josta olisi tarkoitus nähdä, että mikä on se reaaliaikainen tai liven framerate. Eli joskus vuosia sitten, kun testattiin, niin se vaihteli niin kuin 1-2 freimistä jopa 10 freimiin sekunnissa. Mutta katsotaan, mitä onko Bamboozerin pakkauslaatu muuttunut ja miten näiden prossunopeudet ja näin edespäin on kehittynyt. Eli käynnistetään tästä live-striimi ensin. Eli se loggasi sisään Bamboozeria ja alkoi lähettää. Odotetaan sen aikaa, että tähän ilmestyy. Noin, nyt meillä on live-kuva. Odotetaan vielä hetki. Ja sitten käynnistetään tämä latenssitesti. Eli meillä on sekunnit täällä. Me nähdään, jos se jää jälkeen toi live. Ja sitten lisäksi tässä alkaa liikkua. Eli noin. Eli me mennään 3 sekunnissa ja live lähti. Tai toi striimi tuolta webin kautta lähti 3 sekuntia jäljessä. Ja me ollaan nyt 3 sekuntia jäljessä ja tuosta näytöltä pystyy nyt lukemaan, niin että se ei ihan 25 freimiä jaksa, mutta videolta voidaan sitten myöhemmin tarkistaa, että olisiko toi nyt semmoinen 8, jopa 10 freimiä sekunnissa. Ei ihan onneton. Ja lisäksi meillä on tuolla vähän tuommoista resoluutiokarttaa tuossa vieressä, eli niitä voidaan sitten jälkikäteen katsoa suurennettuna, että miten pieniä asioita se sieltä näytöltä jaksaa toistaa. Antaa tämän mennä vielä hetki. Me katsotaan nyt, että meidän todellinen laskuri kulkee nyt 60 ja tuo 4 sekuntia jäljessä. Eli varsin hyvin se on pysynyt mukana. Kokeillaan, voitaisiin itse asiassa tähän perään ottaa semmoinen testi, että vaihdetaan tämä Wifille ja katsotaan nopeus. Itse asiassa nyt se rupesi tekemään niin kuin pudonneiden freimien tallennusta, eli jälkikäteen, jos tämän katsoo sieltä Bamboozerista, niin sitten siellä pitäisi olla kaikki 20 freeze frameja sekunnissa, jos se on saanut kaiken kiinni. Eli nyt se tekee jälkilähetystä ja näköjään sillä 5 minuuttia menee tämän 3G:n yli. Tehdään silleen, että otetaan tähän kohtaan pieni tauko. Mä vaihdan sen Wifille ja tehdään tämä sama testi Wifin yli. No niin, äskeinen testi oli iPhone 5 3G:n yli ja meillä oli tosi hidas 3G, joten kokeillaan nyt tämmöinen ADSL Wifi, että mitä se vaikuttaa ensinnäkin tähän nopeustestiin. Eli pingi oli 21 millisekuntia, downloadi on melkein 10 megaa, uploadi
Gealle Megan, mutta kuitenkin on tuommoinen 0,8 megabittiä sekunnissa, eli tällä luulisi jo striimin lentävän vähän paremmin. Ja nyt jälleen otetaan vähän laajempi kuva. Ne, jotka katsoo tätä Bambuserista, ei tietenkään vielä, vaan kohta. Eli nyt käynnistetään Bambuser-striimi. Ja tosiaan kuvataan tämmöistä latenssitestiä, jossa tämmöinen laajempi kuva näkyy sitten myöhemmin YouTube-videona. Ja odotetaan sen verran, että tuonne tulee näytölle tähän laajaan kuvaan näkyviin tämä striimi, mitä me lähetetään. Se pitäisi mun mielestä automaattisesti päivittyä. No niin, nyt taitaa tulla live-kuvaa tänne. Noin, ja sitten jälleen kerran käynnistetään tämä latenssitesteri. Joku on joskus kysynyt, että mikä softa tämä on, mistä tämän saa, niin tämä on ihan tätä tarkoitusta varten kirjoitettu softa. Ja voi heittää mailia vaikka ilkka.pirttimaami@gmail.com, jos tämmöiselle on tarvetta. Eli Windowsissa pyörivä exe. Ja niin kuin näkyy, kun kaistaa tuli lisää, niin sieltä me saadaan, voisi väittää, että tuossa tulee melkein se 25 freimiä sekunnissa. Pikkasen jää välillä vajaaksi, mutta aika hyvin tulee. Ja edelleen lähetysviive on semmoinen 3 sekunnin luokkaa. Taitaa olla niin, että tämä Bambuser leipoo sitä, prosessoi sitä kuvaa tuossa aikansa, ja osittain siitäkin jo johtuu pieni viive. Plus toki sitten tietysti niin kuin lähetysserverillä kuvan purkaminen, siitä tuon varsinaisen striimin tuottaminen ja niin edespäin, niin 3 sekuntia siinä on viivettä. Tarkistetaan tuosta vielä, kun ollaan niin kohdassa 70, niin 6, 8, 6, 9, 70, niin silloin toi Bambuser oli 66, eli 4 sekuntia jäljessä. Mutta näyttää varsin hyvältä. Eli jos nettikaistaa riittää, niin täydellä laadulla Bambuser striimaa melkein sen 25 freimiä sekunnissa. Ja tosiaan taas jälleen kerran ton resoluution jälkikäteen voidaan tarkistaa. Tehdään sitten vielä vastaavat testit. 3. generaation iPadilla. Katsotaan, miltä sen striimauskyvyt näyttää iPhone 5 verrattuna. No niin, ja meidän Bambuser-testit jatkuu, eli nyt iPhone 5 jälkeen testataan 3. generaation iPadin striimauskyvykkyydet. Ja testataan aluksi taas verkon nopeus. Meillä on nyt Saunalahden 3G. Aloitetaan testi. Pinginopeus 42 millisekuntia, varsin hyvä. Sitten download-kaista, tuommoinen 4 megaa. Ja sitten uploadi, päästään yli 2. Eli 2,4 megaa. Tämän pitäisi riittää jo oikein hyvin striimaukseen. Käynnistetään Bambuser-striimi ja jälleen kerran sit laajempi kuva, joka tulee myöhemmin YouTubeen, niin siellä nähdään sitten ADSL:n kautta toi samainen lähetys livenä, josta me pystytään näkemään tämä latenssi, et mikä meidän lähetysviive on ja sitten toisaalta kuinka monta freimiä sekunnissa. Eli meillä on nyt tämä live-lähetys täällä käynnistynyt, jolloin me käynnistetään tämä testeri. Pikkusen aikaa kesti, että se lähti seuraamaan, ja meillä on taas, katsotaan, 10, niin meillä on 4 sekunnin viive siinä. Ja sieltä tulee melkein se 25 freimiä, pikkasen jää, eli varmaan puhutaan jostain 15. Nyt jäi taas pahasti lägäämään. Toimi huomattavan paljon pätkivämmin kuin tuolla iPhone 5, että voisiko olla niin, että prossuvääntö tällä täydellä resoluutiolla hyytyy tuossa iPadissa. Me voidaan kokeilla vielä sitten Wifin yli, niin kun saadaan pikkusen kaistaa vielä lisää, niin saadaan sen arvio siitä, että olisiko se kiinni nyt sitten niin kaistasta vai
prossuväännöstä vai mistä. Eli katsotaan, tarkistetaan latenssi, eli 60, niin me nähdään, että se on 6 sekuntia jäljessä nyt toi Bambuser-striimi. Nyt se taas jaksaa jo paljon paremmin. Nyt sieltä tulee taas se parisenkymmentä freimiä sekunnissa. Se oli tilapäinen hyytyminen. Ja tarkistetaan toi lähetysviive tuossa 90 sekunnin kohdalla, 88-90, niin me ollaan vain sen 2 tai 3 sekuntia jäljessä. Nyt siellä pikkasen taas lägää, alkoi tulemaan tuommoista pientä hyytymistä. Eli ei voi ainakaan niin kuin väittää, että tämä olisi tasaisen hyvä, että tämä on välillä hyvä ja sitten taas se hyytyy. Okei, tämä oli tässä tämä testi. Testataan se vielä wifin yli, eli pieni hetki, niin sitten vielä yksi lähetys. No niin, ja sitten vielä yksi testi 3. generaation iPadille. Ja nyt me ollaan samassa wifissä kuin äsken iPhone 5. Ja katsotaan ensin nämä nopeudet. Pingi 23. Downloadi melkein 10 niin kuin äskenkin tuolla iPhoneilla. Ja uploadi 0.71, eli taitaa olla aika lähellä sitä, mitä se iPhone 5 tuossa äsken kertoi. Ja sitten otetaan uudestaan Bambuser-striimi ja tuosta noin lähetyskäyntiin. Ja odotetaan jälleen kerran, että se tuonne laajempaan kuvaan YouTube-versioon saadaan se striimi näkyviin. Noin se ilmestyi sinne. Nyt voidaan taas käynnistää latenssitesti. Eli se lähti semmoisen 5 sekuntia jäljessä. Ja edelleen tässä näkyy semmoista pientä hyytymistä ton frame ratein suhteen. Alle 10 freimiä sekunnissa sieltä tulee. Melkein väittäisi, että tässä on nyt kyse siitä, että tämä iPad ei ehdi tota isoa tarkkaa kuvaa lähettämään tai prosessoimaan 25 freimiä sekunnissa. Me voidaan se todentaa sillä, eli pysäytetään tämä lähetys. Katsotaan vielä tuo lähetysviive ennen kuin pysäytetään 48-49-50. Ja se oli niin kuin 6 sekuntia jäljessä. Pysäytetään lähetys, jatketaan täällä samalla istunnolla, ei lähetetä sitä vielä, vaan käydään laittamassa laatu smalliksi, tullaan takaisin, pysäytetään kellot ja sitten aloitetaan uusi lähetys. Eli nyt pudotettiin videolaatu heikoimpaan ja katsotaan, olisiko sillä vaikutusta tähän. Nyt meillä on striimi käynnissä, näkyy aivan selkeästi, että nyt on laatu heikompi. Lähetetään, niin sieltä tulee nätisti 20 tuli. Edelleen lägää pätkii. Odotetaan hetki, jos saataisiin tasaisempi lähetysaikaan. Eli taisi olla alkuköhinää. Nyt sieltä tulee nätisti 25 freimien sekunnissa. Eli tällä pikaisella testillä voisi sanoa, että iPad 3 ei Bambuserin kanssa kannata edes yrittää sitä tiukinta videolaatua. Nyt tuli todella paha pyskä. Siellä on tommosia pieniä pausseja välissä. Meidän on syytä varmaan iPhone 5 tehdä vielä yksi endurance-testi, eli halutaan varmentaa, ettei siellä tule tämmöistä samanlaista köhinää välissä. Eli nätisti tulee 25 freimiä sekunnissa, mutta sitten silloin tällöin siellä tapahtuu sen pätkintä.
voi toki olla myös meidän nettiyhteydessä, jos siellä olisi jotain. Nyt se näyttää tulevan aika nätistä. Kokeillaan vielä keskilaadulla. Pysäytetään laskurit. Noin, ja sitten käynnistetään vielä. Noni, nyt. Nyt meillä on striimi käynnissä. Tämä on iPad 3. generaatio, Wifin yli ja keskilaatu videon osalta. Käynnistetään taas systeemit. Me nähdään tästä laajasta kuvasta, että sieltä tulee semmoinen ehkä parisenkymmentä freimiä sekunnissa. Melkein päästään. Kyllä sieltä freimejä jää pois, eli semmoinen arvioisin tuosta, että parikymmentä freimiä sekunnissa. Lähetysviive on tällä hetkellä 26272829930. Se on 3 sekuntia on lähetysviive. Mutta ihan ok toi jaksaa nyt sitten lähettää sitä niin, että se on sitä pariakymmentä. Eli äkkiseltään voisi sanoa niin, että iPad 3, niin tämä keskimmäinen lähetyslaatu, niin tämä on jo ihan käyttökelpoinen, jos kaistaa riittää. Joo, lopetetaan tämä testi tähän ja jatketaan vielä iPhone 5 Endurance-testillä. Noniin, ja todettiin tuossa äsken iPadin kolmannen generaation iPadilla, että siinä lähetyksessä oli semmoista outoa hyppimistä, että välillä se tuli aivan nätisti, jopa niin kuin kun pudotettiin laatu heikolle, ja sitten se hyytyi välillä. Ja tuli epäilys, että pitäisikö tätä iPhone 5 testata vielä uudestaan siten, että annetaan se striimata vähän pidempään ja katsotaan, miltä se näyttää. Ja tästä kerrataan nämä tosiaan. Me ollaan nyt Wifin yli samoin kuin äsken iPadin kanssa, ja meillä on tämä videoresoluutio high, audio high ja niin edespäin. Eli tämä on nyt korkeammalla laadulla, mikä tässä iPhone 5 tarkoittaa 8 megapikseliä, kun tuossa iPad 3, niin se on 5 megapikseliä. Jälleen kerran aloitetaan täältä striimaus. Ja YouTubessa siirrytään tähän laajempaan kuvaan tai tarkennetaan niin, että nähdään täältä näytöltä tämä iPhone 5 latency test. Nyt meillä käynnistyy se, voi käynnistää tämä latency testeri. Ja nähdään, että sieltä tulee melkein se 25 freimiä sekunnissa. Ehkä pikkusen vajaa, mutta nyt meitä kiinnostaa nähdä, niin että tapahtuuko tässä samanlaista hyytymistä niin kuin tuossa iPadin kanssa. Ja ihan semmoinen nopea arvaus ton iPadin hyytymisen kanssa, että se ei ollut ehkä siitä nettikaistasta kiinni, vaan se oli prosessointitehosta, millä sitä kuvaa muodostetaan. Se vähän parani se tilanne, kun pudotettiin laatua, mutta siltikin siellä aina välillä tapahtui semmoinen pieni hidastuminen. Tässä on havaittavissa pikkusen samaa, mutta ei ollenkaan niin pahasti. Eli nyt tässä kohtaa tuli taas tuommoista pientä hyytymistä. Olisiko siinä, että se bambuser itsessään toi klientti siellä leipoo välillä joitakin asioita. Esimerkiksi tallentaa pudonneita freimejä muistiin ja sitä mahdollisesti ei ole sitten ihan viimeisen päälle treditetty siellä erillisen käsittelyjonoon. Mutta huomattavan hyvä tää kyllä on. Me voitaisiin vielä kokeilla niin tämän iPhonein kanssa, että pudotetaan laatu siihen keskilaatuun ja sitten katsotaan, tuleeko meille samaa ilmiö. Eli medium laatu done ja pysäytetään meidän laskurit. Ja sitten aloitetaan uusi striimi. Odotetaan, että meillä tulee tämä ADSL:n kautta näköiselle tämä meidän live.
Näin. Ja sitten käynnistetään taas. Kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Meillä on nyt 2 sekunnin lähetysviive. Kuvan tarkkuus karkeasti näyttää tuolla ihan vielä okolta. Sieltä tulee aika nätisti kaikki 25 freimiä sekunnissa. Vielä ei ole tämmöistä pätkimistä näkynyt. Siinä putosi muutama freimi. Se, että freimejä putoo, niin se ei välttämättä haittaa. Eli bambuserhan kerää pudonneet freimit ja sitten kun lähetys päättyy, niin se lähettää ne sitten jälkikäteen. Eli lähinnä on kyse siitä, että onko semmoinen live-lähetys, jonne haluaa, että sitä liveä seurattaessa, niin se olisi jo mahdollisimman hyvä, että se paranee siitä. Sitten kun se lähetys on päättynyt, niin se saa ne pudonneet freimit lähetettyä. Tämä on jo varsin hyvä ja kurkataas tuossa. No ei me nyt voida katsoa sitä vielä isompana, että se kannattaa jälkikäteen sitten katsoa, että miltä toi keskilaatuisen lähetyksen resoluutio näyttää. Se tuosta pikkukuvasta näyttää ihan okolta. Tehdään vielä tähän lähetykseen yksi versio. Yksi versio, jossa pudotetaan laatu kaikkein pienimpään ja katsotaan, miten sillä on vaikutusta. Eli nyt meillä on pienin laatu. Tehdään uusi lähetys. Ja odotetaan, että bambuser herää täällä isolla näytöllä. Noin. Ja tosiaan nyt meillä on kyseessä lähetys, jossa meillä on iPhone 5 Wifin yli ja bambuserista heikoin videon laatu. Me nähdään se täällä jo kuvassa pehmeytenä. Sitten käynnistetään tämmönen latenssitesteri täältä. Nähdään monta freimiä sekunnissa se jaksaa vääntää. Sieltä tulee nyt kyllä melko takuu varmasti kaikki 25 freimiä. Siinä oli pientä pätkintää. Homma jatkuu iloisesti. Tosiaan nyt näkyy ihan selkeästi se laadun heikkeneminen. Mutta tätä kannattaa harkita, varsinkin jos on kaista jää vähän huonoksi, niin silloin tämmöinen liven tekeminen onnistuu huomattavan paljon paremmin tällä laadulla. Mutta jos tässä verrataan nyt sitten iPhone 5 tai iPad 3, niin kyllä iPhone 5 näyttäisi tässä vievän kyllä voiton aika selkeästi bambuser-lähetyslaadussa.